Tarina alkoi siitä, kun mä olin pieni tyttö ja äidilleni sanoin, että jonain päivänä mulla on vielä oma hautaustoimisto. Muistan sen, että meillä ei ollut ketään silloin menehtynyt perhepiiristä tai ystäväpiiristä, mutta jostain sain sen päähän ja sitten kun olin 15 vuotta ollut pankissa töissä ja sitä uraa luonut, niin sitten ajattelin, että ehkä on aika siirtyä toteuttamaan sitä, mitä on aikanaan pikkutyttönä haaveillut. Minä yleensä tapaan asiakkaat ja sovin kaikki hautaukseen liittyvät asiat, teen perunkirjoitukset ja muut perhejuridiset toimeksiannot. Ja mun tehtävänkuva tässä yrityksessä on lähinnä auttaa kuljetusasioissa, arkkuun pukemisessa ja kannoissa luonnollisesti ja sitten toimin taustalla aika paljon markkinoinnin ja firman talouslukujen pyörittämisen taustalla. No nyt kun haave on käynyt toteen, niin täytyy todeta, että en kyllä tästä yrittäjäurasta päivääkään vaihtaisi pois. On ollut tosi mielenkiintoista, saanut tavata paljon erilaisia ihmisiä ja olen kyllä tykännyt tosi paljon.